Olemme Hämeenkadulla Tampereen keskustassa Stockmannin edessä ja tämä on yksi niitä hankalia paikkoja, jossa pyöräilijöiden ja jalankulkijoiden pitäisi mahtua tähän samalle hyvin ahtaalle kevyen liikenteen väylälle. Eli Pekka Tahkola, sinä paljon pyöräilet Tampereen keskustassa. Miten tässä sinun mielestäsi pitäisi pyöräilijöiden ja kävelijöiden toimia, jotta tämä sujuisi paremmin? No ainakin pudottaa nopeutta pyöräilijöiden puolesta, että kun tässä katsoo, että minkälainen ihmisvilinä täällä menee, niin ei tässä voi pyöräillä mitään 30. Että oikea tilanne nopeus on ihan aivan sana, ja jos ei muuten mahdu, niin taluttaa sitten. Ja toki sitten kävelijöiden puolesta niin voisi kävellä silleen vähän suoraviivaisemmasti ja katsoa eteensä tai vähän tälleen, niin kaikki mahtuu kyllä tänne, jos vaan niin halutaan. Kiitos. Sitten minulla on haastattelussa tässä myöskin Rami Huusari, joka kävelee työmatkansa Tampereen keskustassa. Kerropa sinä myöskin, mitä olet mieltä, miten kannattaisi toimia? No varovaisuuttahan tässä kannattaa aina pitää mielessä, ja se, että mikä tällainen kävelijänä aina toivoisi, että ne, jotka odottaa tässä linja-autoa, niin eivät seisoisi ihan keskellä jalkakäytävää.